Jos sä harrastat frisbeegolfia, niin tää on se video, minkä sä haluat katsoa. Sillä me tehtiin isoin giveaway, mitä me ollaan ikinä tehty. Ja siinä on myös jotain, mitä ei ole kellään mulla. Ja siis oikeesti kun kelaa sitä, että siis parissa vuodessa 20 000 tilaajaa on nyt rikki. Ja siis kun me oikeesti lähdettiin siis liikkeelle siitä, että meistä ei tiennyt kukaan mitään ja me ei tiedetty yhtikäs mitään sisällöntuotannosta. Ja miten me muutenkaan ollaan päästy tähän, kun meidän tavoite ei ollut, että meistä tietää yhtään mitään. Me tehtiin se eka videotyyli vaan silleen, että me voidaan itse katsoa sitä ja olla silleen, olisipa tää laji aina näin helppoa. Mutta ilmeisesti joku muukin halusi nähdä sit sellaisia videoita. Just näin. Ja teitä on kertynyt aika paljon. Joten nyt niitä on sitten ympäri Suomea sitten näytetty niitä videoita. Nyt niitä on. Te olette kattanut ihan sikana niitä. Yli 2,5 miljoonaa näyttökertaa on kertynyt jo. Mut eihän tää, me ei pelätä. Me tuotetaan kansalle lisääkin viihdettä. Te tuutte kuulemaan myös siitä meidän tulevista suunnitelmista vähän tässä myöhemmin, että kannattaa olla kuulolla. Ja me kysyttiin teiltä myöskin nyt Instagramissa kuitenkin nyt tästä matkasta 20 000, että mitä te haluatte tietää, niin kohta te kohta te tiedätte kaiken. Mitäs kaikkea te nyt sit oikein halusitte nyt niinku tietää tästä matkasta? Tehän haluatte nyt tietää tietenkin, että miten me ollaan tavattu. Mehän ollaan siis tavattu siis armeijassa, eli Tikkakoskella. Eli siis täällä me ollaan aamumme vietetty ja siellä tavattu. 1/15 oli saapumiserä. Ilman näitä. Siis Rubikin kuutio äärellä. Siis se oli hauska, kun me oltiin samassa, me oltiin urheilujoukkueessa siellä. Ja sit mä kuulin juttua, että tuolla tuvassa on toinen yhtä hullu kaveri, niin kuin Rubikin kuution kanssa. Ja sit mä olin se, että nyt on pakko mennä selvittämään tää tilanne. Sit mä menin ja mä menin kuution kanssa. Totta kai, mitä me tehtiin heti ensimmäisenä? Niin, siis, pitihän se kisata heti ensimmäisenä. Totta kai heti ensimmäisenä skapa pystyy. Ja siitä se siis lähti. Siitä se lähti. Ja sitten on ensimmäiset klipit otettu. Mä voin ehkä vähän raottaa sitä mun Instagramin klippiä, kun siellä on heitetty vihreät päällä sitten sellaista sinistä Star Aviaria. Ja siitä on sitten lähtenyt tää, että valmentaja ja oppilas niin kuin asetelma tavallaan käyntiin. Ja toisella kysymyksenä oli sitten toki se, että mistä sitten Fripa kanssa on saanut alkunsa. Siis itse asiassa siis täältä. Here. Täältä. Siis ja tästä tiiltä on heitetty ensimmäinen Fripa-kansan heitto. Mut siis sehän lähti siis siitä, että sä laitoit mulle koodia, että hei, haluaisi alkaa tekemään videoita, ostan kameran, lähdetäänkö tekee. Ja sit samaan aikaan mä olin rakentamassa täällä tätä rataa. Ja sit kyllä oltiin silleen, että joo niin kuin tehdään vaan. Ja se oli yhtä hyvä kamera kuin tää nytte. Sitten vähän niin kuin ajattelee se sellaisena kotivideotyyppisenä kuitenkin enemmän alkuun. Sille, oli, että oli, kuvaillaan oli vaan. Kyllä me tiedettiin, että me laitetaan se nettiin, mutta ei se ollut se tavoite, että hei, räjäytetään tämä video ja meistä tulee YouTubereita tai jotain. Ei. Te teitte sen. Te räjäytitte sen videon. Just mä en tiedä, miten se tapahtui, mutta just näin. Siistiä. Just näin. Ja sitä myös How to Birdie Every Hole myöskin alkoi, mikä kyllä myöskin oli kysymyksiä, että miten tämä on alkanut. Niin se nimenomaan tuli siitä kombosta, että Arne halusi alkaa kuvaamaan. Mä olin rakentamassa rataa, haastavaa rataa. Ja me oltiin molemmat kilpaurheilijoita. Juu, ja meitä pyydettiin täältä videoa. Kyllä. Niin sit oli silleen, että no haastava rata, 1+1, How to Birdie Every Hole. Niin joillakin se tapahtuu tolleen. Mä oon silleen, no entä jos tehdään jotain? Mä en varmaan ehdottanut mitään, mutta joillakin se tapahtuu noin vaan. Mut nimi tuli sulta aikalailla noin vaan. No se oli jo 10 aikaa illalla, kun koneella näpyytti, että niin mihin tää nyt ladattiin. Niin se oli se YouTube, joo. Ja sitten meidän kanavan nimi on niin, no mehän ollaan Fripaa kanssa. Niin. Se tapahtui niinku tolleen. Et siinä ei ollut niinku mitään ajatustyötä sen enempää. Ihan hauska kyllä, että se on tapahtunut silleen. Ja sit mehän mietittiin sen jälkeen sitä nimeä silleen, että no onko se nyt mikäköhän se, niin on Fripaa kanssa tuossa lukenut, mikäköhän, eikö. Sit mä vaan silleen, niin silleen, pidetään nyt ainakin tää se on silleen. Hyvä. Pidetään tää. Kyllä. No sit varmaan niinku eniten kysytty kysymys, siis sitä oli niinku monta ja siis P3X. Miksi P3X? Kyllä se vaan paras kiekko on. Ei sille mahaan mitään, koska se on niinku pikkuhiljaa rakentunut se P3X:n tarina. Meillä on ensin ollut niitä yhdet, sit niitä on vähän heitetty ja sit niitä yhtäkkiä oli aika paljon enemmän. Niin ja siinä ihan alussa siis mä muistan, kun me mentiin siis Prismaan ja me ostettiin siis Senseit ja P3X. Mulla oli pitkä ollut se yksi P3X, mikä mulla on nykyään myös se alivakai. Silloin mä en tykännyt siitä. Mut sit me käytiin ostamassa ne ja me lähdettiin heittämään niillä. Ja sit oli ihan silleen, että mikä tää kiekko niinku on, että tätä niinku heittää flättinä kovaa ja tää menee flättinä kovaa ja feidaa lopussa. Ja siis sit me oltiin kyllä ihan koukussa siihen kiekkoon. Vielä tulevaisuudessakin. Muistatko sä Esa, milloin me haluttiin ostaa droneja ekaa kertaa? Totta muuten, siis muistan. Siis se oli meidän ensimmäinen niinku, siis silloin, oliko se nyt ekana kesänä? Joo. Mikä se oli? Joo, taloudellinen tavoite, saadaan joskus ostettua drone. Kyllä. Ai jumpe. Kyllä. Totta. Ja tarkemmin niin paikka oli Joroisten ABC:llä. Oliko? Joo, me oltiin Joroisten ABC:llä syömässä lounasta, koska joo, siihen aikaan piti tietenkin ensin kuvata puolet radasta, jonka jälkeen piti mennä lataamaan akkua
Joroisten ABClle. Oliko se oikeasti puolet radasta? Joo, joo. Ja sitten ysiltä kävellään autolla ja lähdetään syömään. Ja sitten tullaan sitten myöhemmin täysillä akuilla kuvaamaan loput, kun ei tietenkään voinut ostaa varaa-akkua. Niin. Ja sitten budjetoitiin tosiaan, että saadaan joskus ostettua drone YouTuben isoilla masseilla. Ja siinä se päätös tehtiin ja seuraavana kesänä meillä oli drone. Niin, saatiin ostettua. Näinkin nämä reissut on joskus mennyt. Että ei ole enää ihan samalla lailla, mutta ihan hauska miettiä silleen, että siitä ollaan lähdetty. Ai. Mutta noiden reissujen lähtö muutenkin on ollut hauskaa, mutta niinku, siis hauskoimpia keissejä mun mielestä edelleenkin, mutta etenkin alkuvaiheessa se, että kun meiltä kysyttiin aina paljon, että menkää tänne ja menkää tonne, että ette varmasti pysty. Niin jo. Niin kyllä mä muistan, että kyllä on kuumottanut, kun on johonkin sentterille mennyt vaikka kuvaamaan sitä videoa. Niin jo. Mikä oli muutenkin siis meidän kaikista siis pisin reissu varmaan edelleenkin tähän mennessä. On, et jotenkin on. Jotenkin niillä kalustoilla, jos nimenomaan kun akut loppu kesken, niillä taitotasoilla, kun ei vielä, tai siis silleen kesti myös kauemmin, niin ihan jo. Törkeen pitkä rataa kaikki, niin mehän siis... Siis kauan meillä meni joku kello ympäri tyyliin. Joo, 12 tuntia. Me oltiin joskus aamu 8-9 maissa lämmittelemässä siellä ja sitten joskus 8-9 aikaa illalla muistaakseni siinä 7 vai 18 jossain siinä tiillä, niin nähtiin, oltiin silleen, että jaksetaankohan me, niinku, pysytäänkö me niinku oikeasti hereillä. Ja sitten siihen tuli joku porukka silleen, että hei, ootteko te Fripaa kanssa? Sitten me oltiin silleen, että ei vitsi miten siistiä, että joku tunnisti meidät. Että onko tämä edes mahdollista, että siis te olette kattaneet oikeasti meidän videoita vai? Ja me ollaan niinku radalla ja te tunnistatte meidät, ai vitsi. Sitten me oltiin vaan ihan silleen intopiukena, heitettiin jotain puttereita pitkäksi jollain pitkällä väylällä ja oltiin niinku ihan kikseessä. Se on ihan hullun siistiä oikeasti kaikki nuo kohtaamiset muutenkin ollut, kun ihmiset tulee silleen moikkaamaan. Ja... Joo, ai että. Joo, ne on ihan hauskaa. Mutta on ollut kyllä silleen random moikkaamiseen myöskin. Se on hyvä juttu, jos kaupassa ja puhuu ja sitten takaa kuuluu vaan tuli. Terve! Sitten vaan terve! Joo, ja sitten muistatko, oltiin keskellä ihan oikeasti ei mitään. Mä en edes muista sen kylän nimeä. S-Marketissa otettiin jotain eväitä silleen, että löytyyköhän täältä jotain kertakäyttöä tai lusikkaa jostain jäätelön hyllyltä. Niin myyjä on silleen, ootteko te Fripaa kanssa tai jotain? Mitä Fripaa kanssa täällä tekee? Niin ja vielä kun me oltiin aluksi silleen, että me nimenomaan otettiin niitä tikkuja silleen, että katso meitä, me oltaisiin, kattooko se meitä, että saako näitä ottaa? Sitten se kysyi silleen, että ai jumpe. Mutta meiltä kysyttiin myöskin, mitä äsken aikaisemmin nostettu, mikä liittyy hyvin näihin, on siis se, että kauan meidän kuvausreissut kestää. Kyllä. Koska me ollaan aina sanottu sitä, että meillä menee se 4-6 tuntia kuvata yksi video, mutta yksi kuvausreissuhan meillä kestää ensin niin kuin pari päivää. Niin nykyään joo. Et silleen, että saatetaan lähteä keskiviikon iltana ja torstai aamuna tulla perjantai iltana takaisin. Ja kyllä. Yleensä kuvataan nykyään yksi rata päivässä. Nykyään. Siis me kuvattiin oikeesti siis niinku vuosi sitten kesällä, eli 2022 kesällä. Siis 3 rataa 2 päivässä ja siihen päälle matkustamiset. Niin se on kyllä oikeasti, kun me ollaan lähdetty siis johonkin ties mihin Rauman reissuille ja muille silleen. Joo, siitä matkalta 5 tien risteen, jos sit vähän syödään ja sit vedetään joku Rauma siihen putkeen, kaikki samaan päivän aikana. Sit silleen joo, herätään jostain Raumalta ja niin, sitten tehdään jostain siitä joku green disc golf niin, tai green joku. Golf, joo. Ja sitten lähdetään sieltä ajaa 5 tuntia kotiin ja sit on silleen, että no niin, 2 päivään 3 videoa. Ja... Siis se oli aika hurjaa arkea, mutta kyllä niin kuin vuodessa Suomen huipulle prokkissa ei kyllä myös mahdollisti, koska heitto oli kunnossa ja muutenkin silleen se kuntotaso oli niin kuin aika piikkiä. Tai siis oli. Niin kuin se kyllä mahdollisti se. Ja oli se, mites vuodessa Suomen huipulle prokkissa silleen niin kuin... Siinäkin on muutama asia, mitä mä ehkä tekisin nykyään toisin, mutta kyllä täytyy sanoa, että silloin on kyllä grindattu. Et samaan aikaan on kierretty kaikki Pro Tourit, kisattu isoissa kisoissa, tehty vuodessa Suomen huipulle projektia, sitten tehty hautupöydä. Sitten nimenomaan 3 hautupöydiä 2 päivässä. Ja... Joo. Sitten vähän muutakin töitä siinä ollut samalla. Elämä. Ja elämä. Ihmiset ja ystävät. Ja... Olikohan mulla kämppää silloin? Missähän mä en... Mä aloin siis miettiä oikeasti sitä, että millä väylällä me ollaan oltu pisimpään. Mikähän on se väylä, missä me ollaan oltu pisimpään? Mutta sitten mulle tuli samaan aikaan kyllä yksi mieleen. Mä tiedän jo. Sori Esa, tää ei ollut ollenkaan pohjustettu kysymys. Ei yhtään jo. Sehän oli Oulussa, Pikkarilla Pro. 9. Siis ihan sairas väylä muutenkin. Tii ihan hullu. Siis mitä se on? Yli 160 joku 6 ylämäkeä. Par 3. Joo. Kaikista hauskoin taisi olla nimenomaan se, että kun mä sain vihdoin sen pitkän putin sisään ja puttaamalla. Joo, sä halusit, mä muistan, että sä halusit puttaamalla sen sisään. Se oli varmaan 30 tai joo, niin se on niinku se juttu. Ja sit siinä oli jotenkin,
Mä olin jossain siellä puiden takana ja sä siltä jostain. Joo, niin mun piti pistää itse kameraa päälle ja pois, niin sit mä vaan pistin sisään, kun puolen tunnin aikaa oli silleen, woo, come on! Ja sit mä menin kameran luo. Ei kuvaa. Ei sattunut yhtään. Se on kyllä varmaan semmoinen, missä on niinku eniten ollut semmoinen hetki, kun oli muutenkin ilta. Se oli vielä Pro Tour sunnuntai. Joo, niin heitetty vielä kaiken lisäksi, ja päivänä on Pro Tourin finaalikeissi. Me oltiin myöhään, siis niinku ilta kaikki. Kyllä. Ja sitten vielä toisien päin. Oli ihan silleen, niinku, että minkälaisia valintoja mä oon tehnyt mun elämässä. Mut pitäisikö meidän nyt sitten myöskin heittää? Nyt heitetään. Joo. Toinen asia, mitä me kysyttiin teitä Instagramissa, on se, että mikä on ollut meidän hulluin video tähän mennessä. Ja iso osa vastasi siellä Niken videoja. Siis olihan se nyt ihan hullu keissi, jos käy Niken kanssa heittää, koska vitsi mikä eläin. Oli se kyllä, mutta mä sanoisin, että myös tää oli aika hullu keissi. Kun me käytiin tekemään How to Ace Every Hole täältä Huhtasuon kymppiväliseltä radalta, eli 10 holaria. Jep, yhdelle videolle. Ja kyllä sitä on katsottukin paljon. Oh. On niin kuin ihan hullu keissi kyllä sekin. Huhhuh. Meidän kesäkausi alkaa pikkuhiljaa päättymään, mutta niin kuin jo vähän mainittiin, tällä kertaa me ei vaivota talvihorrokseen, vaan me tuotetaan kansalle viihdettä läpi talven. Toki pikkasen eri tahilla kuin kesällä, mutta kuitenkin. Mut kun kesä koittaa, niin tahti ei muuten... Se ei hiljene, vaan siis me ollaan nyt joutu koodeissa siis isompiin vieraisiin. Tulee olemaan varmaan isompia paikkoja ja muita, mutta sekin on ihan jännittävää, että millä me tullaan sitten niinku ensi vuonna sinne kuvauksiin lähtemään. Tehän tosiaan varmaan halutte vielä tietää, että mikä se on se meidän isoin giveaway ikinä ja mikä se on se asia, mitä ei ole kellään muulla vielä. Ja tämän hienon siirtymän kautta paljastui nämä ensimmäinen asia, tosiaan mitä kellään muulla ei vielä ole kuin nämä kaksi kappaletta. Kolmas arvotaan sille, joka tulee voittamaan tämän arvonnan. Kyllä se näin on. Meillä on täällä kyllä jotain muutakin, että tämä ei todellakaan ollut tässä. Te haluaisitte tietää kuitenkin tämän ekana. Ja mä haluan kertoa tämän heti ekana. Meillä on täällä P3X:t. Voitteko uskoa? Mä en ehkä voi, mutta... Ei mäkään. Molemmilta. Siis molempien kokoelmista vielä yhdet P3X:t nyt tähän laitettu. Ei muuta kuin onnea valmiiksi voittajalle ja... Kahdesta P3X:stä. Tämä tuntuu vähän häviöltä meille, mutta ehkä noita saa sitten jossain vaiheessa ja on se siihen joku nimikin laittaa. Joo. Siis kaiken tämän lisäksi tässä on siis kaikki tällä hetkellä Dismanen lineupissa olevat originaalisainen kiekot. Ja sitten näitä muutamia meidän omia helmiä, mistä yksi on siis PD2. Lisotte PD2 lisoten nimmarilla. Ja tää on ollut semmonen työkalu, mikä mulla on ollut siis todella paljon ja pitkään siis käytössä. Mä muistan ekoilta videoiltakin, niin sä oot painanut, ainakin kämmenellä heitit aina kovia tolta. Joo, ja joo. Mulla tulee melkein kyynel. Enemmän vaan iloa sille, joka voittaa. Nimenomaan. No sit mulla on täällä vielä kans yksi sellainen, mikä on ollut ennen Fripaa kansaa. Ja mä en siis tiedä, minkä arvosia näes on, mutta en mä kyllä halua. Ei tosiaankaan. Siis vanha Klovi. Vanha Klovi FD3. Klovi FD3. Tää on mun niin sanottu workhorse ollut. Tästä tulee tällainen kun Intebäki-tunnelma, niin tulee, vaan, että niin onnea voittajalle tosiaan, että tossa. Sitten vielä yhtenä meiltä itseltä tulleita asioita, niin mulla on siis linkit, mitkä on siis vuodessa Suomen huipulle. Koko prokkiksen putatut putterit. Niin, ai jumpe, kyllä sekin oli melkoinen vuosi ja siitä lähtee myöskin palaa historiaa kyllä arvonnan voittajalle taas. Ja sitten niin kuin sä sanoit, täällä on kaikkea vielä perusdiskmeiniaa. Sitten on vähän tällaista ei niin perusdiskmeiniaa, kuten näitä prototyyppi MD5 ja Nikke PD:tä ja no onhan täällä nyt niinku litaniana nyt mitä kaikkea siis muuta. FD1:stä löytyy, sit löytyy P2:sta täällä, D-linein P2:sta, FD1:stä sinisenä, MD1 on muuten hyvä. Sit löytyy FD3:sta C-line uutta, sit tietenkin FD S-lainina, PDS-lainina, ei nää lopu ikinä, CD1, DD1 ja DD3 ja siinä on kaikki. Vielä yksi. Paitsi tääkin. Ja tietenkin, jotta ne mahtuu johonkin, niin tossa on myös päki sit voittajalle ja näin siis kaikki varmaan mahut tohon päkiin. Mutta kyllä me selvitetään jotenkin, miten me saadaan nää teille ja ainoa mitä teidän tarvii tehdä on nytten tilata tää kanava. Kommentoida, että mikä on teidän mielestä ollut meidän kaikkien aikojen hauskin hetki. Kyllä se kuule tässä rupeaa olemaan, Esa. Kyllä se alkaa. Me jatketaan alkaa. Kyllä nyt tästä eteenpäin. Me jatketaan tästä hauskanpitoa eteenpäin. Jatkakaa teki hauskanpitoa eteenpäin, koska sillä pääsee pisimmälle. Se on just näin. Ei muuta kuin Fripa kansa out ja se on moro. Hei.